aina kun on mahdollista, niin mä ajan tota Chevrolet Impala 64. Se, mistä mä itse pidän tässä muodossa, on se, että tää ei ole liian semmonen niin kuin prameileva. Tää sopii ehkä mun elämäasenteeseen muutenkin. Tästä peräosasta mä tykkään tosi paljon. Penskana joskus nähnyt sellaisia autoja, missä on 3 perävaloa ja ne on illalla hyvän näköisiä. Niin, että tää sisusta on ihan tämmönen, niin kuin näet, niin kaikki on ihan tota, ihan kuin seille tehty. Sitten tässä on tää maalaus, maali ja kaikki, tää on niinku alkuperäistä jälkeen. Ja tota, nää tämmöset tummentumat on vaan sitä, että se on ollut auringossa ja näin, mutta tää on niinku pinnoltaan tosi hyvä. Eli tässä on nyt tää osasto, joka, jossa mulla on vielä paljon opittavaa, eli tää mekaniikkajuttu, mutta tota, mä en oikein tiedä tämän parempaa niin kuin opinahjoa. Tää on tota noin, tää on V8327. Sen mä tiedän tästä. Vaikka tää nyt on liikainen näin, niin täällä ei ole mitään ruostetta eikä repeytymiä eikä mitään. Kaikki kone, kaikki pultit, kiinnikkeet on tosi hyvässä kunnossa. Ja silloin kun mä tota hain tän Ruotsista, niin mä olin 700 kilsatalla täällä tota ajanut ja tää ei oikein tahtonut lähteä käyntiin. Mä joudun siellä ennen satamaa pysähtyä ja sitä ei lähtenytkään käyntiin. Ja mulla oli rööki suussa ja mä tulin katsoa, että mitä täällä on tapahtunut. Niin mä avasin sitä konepelliä, se oli kuuma kesäpäivä vielä, niin tää koko moottori lainehti bensasta. Se kaasutin pudotti tuolta, siellä oli semmonen ruuvi päässyt irti, niin se pudotti tän täyteen. Ja sitten mä hommasin Samulle, että tuossa luki Turbofire, se oli niin tosi lähellä, ettei tästä tullut niin Turbofire. No niin, lähetäs vähän kruisailemaan sitten. No millainen se on aja? Loistava, pehmeä, hyvä käytöksinen ja semmoinen lungi. Kyllä tuolla enemmän kruisailla kuin hurjastella, mutta kun olet pari kertaa joutunut painamaan tuon kaasun tiskin, niin kyllä sen tonkin kanssa ymmärtää, miksi sen on selkänä hetkeksi. Jotenkin mulla on semmoinen filosofia, että autot ja prätkät, niin ne pitää olla semmoisia, että niillä pystyy ajaa oikeasti. Että ne ei ole mitään, niin mulle ne ei ole koruja. Jos ne on hyvän näköisiä ja ne miellyttää silmän, niin se on vaan positiivinen niin kuin lisä. Onko sulla sitten moottori-innostusta muutenkin? Kyllä mä ajan moottoripyöriä kyllä. Siis ihan HD-tä ja nyt mä ajan enduroa ja kaikkea tuommoista. No, tota, no, niin, kyllä sitä nyt penskana. Tota, muistaakseni noilla säästöpossu avaimilla sai kaikki maansiirtokoneetkin käyntiin. Kyllä me niillä opeteltiin kovasti rytyttää aitoja päin. Ja näin, et kyllä mä niin mielelläni kokeilen kaikkea, missä on moottori. Mä kerran unohtui kässäri tuonne taakse. Sitä ei ollut niin niitattu yhteen tai sidottu yhteen. Niin olenko mä 300 metriä ajanut, niin mä ihmettelin, mikä tää pölisee. Niin kaikki sivut lenteli noista ikkunoista. Molemmat sivut oli alhaalla, niin se kässäri lenteli pitkin Turkuun, että tota, älkää semmonen pyörä täällä sisällä, että ei tuu kuuma. Siinäpä lyhyesti tästä aikakoneesta, joka on rakennettu vuonna 1964. Se taisi olla suurten vallankumouksellisten ja nerojen vuosi. Nautinnollisia kilometrejä.